Tässä sitten taas ollaan Audin vikojen. No nyt tässä tapauksessa on ihan oikee tämmönen huoltojuttu, eli pitää vaihtaa tuo jakohihna. Edellinen omistaja ei tiedä, koska se on vaihdettu viimeksi. Näytti mulle kuvan, että hyvältä se vielä näyttää, mutta eihän se nyt sillä lailla mene, että sillä kumilla on määrätty ikä ja jos se seisoo pitkään, niin ei ne kilometriäkaan mitään väliä. Että se on se 4 vuotta aika lailla maksimi tuolle kumiremmille ennen kuin se alkaa sitten hapertua. Että se on hyvä sitten vaihtaa, jos ei sitä tiedä. Ja useimmiten mulla niin aina jos tulee tommonen remmiauto, niin vaihdan sen aina, että tiedän sitten, että se on vaihdettu ja sitten se on niin kuin hyvillä osilla tehty. Että useimmiten laitetaan Gatesin Racingi hihnaan sinne, mikä on Kevlari seostettu, niin se kestää vaikka menisi yli aikaakin. Tässä nyt Audin tää ihana jakopäähinnan vaihtoruljanssi, missä joutuu vähän ottaa puskuun irti. Se on tälleen Subaru-miehenä, niin tuntuu ihan yliammutulta tää, miten tää on rakennettu, tää koko systeemi. Subarussa ei ole vähän vaan rauttaa sitä konetta siitä edestä, niin saa hinnan vaihdettua puolessa tunnissa ja homma jatkuu taas. Tai saatikaan vanhaa vinokoneen Volvo, jossa se vaihtoi vaikka kone oli käynnissä ilman työkaluja. Siinä on nyt puskuri otettu irti ja vähän katon miten tän saa tuohon huoltotilaa. Siinäkin nämä oli monenlaisia ohjeita. Suurin osa on tolle 1.8 rivineloselle, jossa on vähän erilaiset systeemit. Tässä 2.7 tuplaturbossa ja noita tuolla josta jäähdytysnesteen tyhjennysproppua tuossa, mikä on aika lailla muissa sitten. Tässä ei ole sitä, vaan pitää ottaa tuolta alavesille, että kun irti, jos se haluaa tyhjäksi. No, mä en vielä sitä tehdä, mä haluan katsoa, jos pystyisi tekemään se ilman nesteiden poisottoa. Huoltotankoja en nostanut, vaan tein sitten niin, että otin pultit, jotka leikkasin poikki ja sitten sovitin siihen kupariputket. Kupari on sitten hyvä, että tuo on pehmeäntä ja ei tuho sitä toista materiaalia, sitten on liukkaat liikuttaa. Sen on paljon pelivaraa, että saa pidemmällekin sen. Ja täällä sitten pari yllätystä. Tossa on vähän hitsattu rumpupalkin päät. En tiedä, onko tähän tullut pikku törmäys jossain kohtaa. Toi ei ole tehtaansa oma. Täällä on tehtaansa oma.